mulla on sitten paali ratsu on S, että jos se hylätään, niin se siitä vaan. Onko se Springer vai Springer? Saat itse valita. Ottakaa hyvä katsomiskulma tuonne valkokankaalle, koska sillä tulee näitä tehtäviä. Tervetuloa kaikki. Tässä on nyt yleiset ohjeet tähän kilpailuun, eli on 10 tehtävää. Joko lopputehtäviä tai sitten enemmistö on lopputehtävistä otettuja asemia. Ei pitäisi olla kovin vaikeaa, mutta valinta ei ole helppoa, koska tiedossa oli, että tänne tulee yli 1000 selopisteen hajonnalla ihmisiä. Joka tehtävän alla kerrotaan tämä vaatimus, joko valkean voitto tai tasapeli. Tehtävät tulee yksi kerrallaan, tämän kokoisena ruutuna, kun tuossa näkyy. Onko kaikissa valkea siirtovuorossa? Kaikissa on valkea siirtovuorossa. Ja yksi tehtävä on näkyvissä 2-5 minuuttia. Ja se aika, mikä se on näkyvissä, niin kerrotaan kuvion yllä, mutta ei ole mitään sellaista käynnissä olevaa kelloa, mikä raksuttaisi siellä. Pitää sitten itse vaan jotenkin vaistata tai tietää, missä mennään. Nopein ratkaisija voittaa. Joo, aivan. 5 sekunnin tauko tehtävien välillä. Ja se, mikä tässä on nyt helpotusta normaaleihin ratkaisukilpailuihin ja muuhunkin elämään, että riittää, että kirjoittaa valkean toisen siirron. Ei ensimmäistä eikä muutakaan, mutta ainoastaan valkean toinen siirto. Mutta jos on kaksi samanlaista siirtoa peräkkäin? Missä peräkkäin? Siis mistä tietää, mikä on päämolema, mitä musta tekee? Teidän pitää itsessä tietää. Valkoinenhan voi siirtää 2 kertaa peräkkäin B4. Voiko siirtää? B3, B4, B2, B4. Ei voi. Mutta lyönnin voi. Jälkimmäinen täytyy olla lyönti sitten. Mutta älkää huolehtiko, aina löytyy erikoistapauksia. Tuomari tulkitsee sitten. Ei näissä tehtävissä voi. Ja oikeasta ratkaisusta yllättäen yksi piste väärästä menettää yhden. Ellei vastaa, niin se on 0 piste. Kysymyksiä ymmärretty. Tämä on helppoa ja hauskaa, mä kuten sen. Tai ainakin helppoa. Tai ainakin hauskaa. Okei, lähdetään. Älä mene eteen nyt suoraan, sä menen tästä ohi.